Erikoiskuljetus ohittaa Askolassa Monninkylää itäisellä Uudellamaalla heinäkuun 18. kesäisessä maisemassa poutasäässä. Ja täällä Askolassahan Monninkylä on kuntakeskus, jossa ovat merkittävimmät kunnan palvelut, ja kirkonkylä sijaitsee erillisenä. Ja tämä Kehä Nelonenhan kulkee Porvoosta Mäntsälän kautta Hankoniemeen, ja satamaan merkittävä määrä raskasta liikennettä kulkee tätä väylää pitkin. Ja jonkin verran matkustajienkin laivaliikennettä on Hangosta tarjolla erityisesti keskiseen Eurooppaan. Mutta maisema on täällä itäisellä Uudellamaalla kesäinen.